No niin. Nyt on kuvattu ketsiä. Marjo ite. Mitä tää metodi? Juha ja Marjo. Pörkele! Ne Metallikan kaverit on vähän epäilyttäviä kavereita. Nikku! Nyt on semmonen vähän tyhjä olotila nyt noiden kuvausten jälkeen. Niin. Jotenkin herkkä olo tulee aina tämmösen. Joo. Pitkän päivän päätteen. Haikea ja ikävä ja... On. Joo. Se valuu tässä näin ja... Vähän sekoilut tänään. Haluaako ohjaaja vielä kuvaa? Ei, keksin mitään hauskaa nyt kyllä tähän väliin.